harjoituskytkentä ja mallikoodi näkyy tässä meidän niin työpöydällä nyt, eli tämä on se meidän 7-segmentti-näyttö. Se on tämä 7 segmenttiä plus desimaalipiste-näyttö, joka on liitetty tuolla siirtorekisteri 595-piirillä. Katsottiin äsken se, että miten me saadaan se toimimaan. Haettiin kortin tai tuon näytön datalehti ja tuon siirtorekisterin datalehti. Ja Arduino-alustalle sieltä tavallaan laitevalmistajan kirjasto, että miten kirjoitetaan shift-out-funktiolla. Ja sitten niistä oppimalla katsottiin, että minkä näköinen ohjelmanpätkä tehtäisiin, että saadaan tämä juuri ja juuri toimimaan. Saatiin semmoinen, joka tuossa kirjoittaa niin, että se laittaa register clock pinnin tilaan epätosi. Sen jälkeen se kellottaa tuolla shift outilla niin 8 bittiä sinne sisään. Ja sen jälkeen se laittaa register clock pinnin tilaan high. Ja sillä se antaa luvan sieltä rekisteristä kirjoittaa ne tilat tuonne lähtöön. Ja tässä niin kuin syttyy sitten se meidän oikea numero aina sinne nätisti kerrallaan. Et siirron aikana ne numerot ei vilku, kun ne pitit sinne juokseen. No ei se tässä simuloinnissa näkyisikään, jos ne tavallaan nopeasti vilkkuisi noin ledit tuolla. No sitten sovitaan, että mitä tehdään. Mä tuossa tauon aikana pikkasen mietin ja tulin vähän niin kuin tämmöiseen tulokseen, että kirjoitin sen tähän Moodle-sivulle. Täällä oli yksi semmoinen vanhempi tehtävä tai edellinen, mitä on toisen ryhmän kanssa tehty, niin pohjana. Eli tässä mikroohjaimet ja tässä osuudessa mennään tänne mikroohjaimiin. Ja täällä on Tinkercad Circuit simulointiympäristö harjoitus 74HC595. No tuossa lukee, että 4 kertaa. Me ei ole nyt laitettu 4 kappaletta näitä 595 piirejä. Me tehtiin kerran vähän isompi kytkentä. Täältä mä otan muokkaa toiminnan päältä, niin me voidaan tätä vielä editoida tätä tehtävää. Elikkä mä myös laitoin tuohon vielä linkin, että jos jollain joku ei toiminut tuossa äskeisessä, niin täältä voi vielä käydä hakemassa sen projektin pohjaksi. Täällä on se mun projekti. Tämä pitäisi olla jakokoodi, eli tuolla pitäisi saada se mun äskeinen projekti auki. Ja sitten kun talletatte, niin talletatte eri nimellä sen itsellenne siitä ja lähdette editoimaan. Mutta mieluummin tietysti siitä, että minkä te äsken teitte itse, niin siitä lähdette editoimaan. Näin. Ja tehtävä on ollut tämmöinen, täydennyt piiriä ja koodia niin, että siirtorekisteri siirretään näyttöledeille sitä, mitä tunnilla sovitaan. Ja sitten täällä on optioni 1 ja optioni 2 ja tämä 1 mä kirjoitin nyt ja toi 2 on ei tehdä tällä kertaa. On ollut aikaisemmin, siinä on ollut pikkasen erilainen piirikin. Se oli semmoinen yksittäisiä ledejä, hirmuinen määrä ja niillä tehtiin kellon viisarinäytöt. No, meillä on toi 595 ja 7-segmentti ledi. Ja niin tavallaan yksinkertainen, mutta millä kokeillaan, että nämä muutama perustoiminta tässä on ymmärretty. Eli lisätään piiriin toinen kytkin, muista lisätä koodiin vastaavat muuttujat. Ja tavoite on se, että kytkimellä A numerot juoksevat alhaalta ylös, 9:stä 0:aan. Hypätään tietysti sieltä 9:stä 0:aan. Ja edelleen alhaalta ylös. Ja niin edelleen. Kytkimellä pää vastaavasti alas. Ei tee siis mitään kovin älykästä, mutta tässä tulee testattua se, että miten te tuohon koodiin lisäätte noin tavallaan niin kuin ne, mitä siinä äsken on opeteltu. Sopiiko näin? Onko kysyttävää? Onko tarpeeksi yksiselitteinen koodi tehtävänanto?
koodin tekemiseen löytyy hyvät neuvot siitä, katsoi sen Arduino CC ja sieltä reference ja sieltä katsoo niin erilaisia sen ohjelman funktioita ja rakenteita. Sieltä löytyy kaikki for loopit ja kaikki, jos ei ole ohjelmakoodia siellä kirjoittanut. Tämä on tietysti semmoiselle, joka on ohjelmaa kirjoittanut, niin tämä on helppoa. Ja semmoiselle, joka ei ohjelmointia juuri ole kirjoittanut, niin tämä voi olla vaikeampaa. Mutta ei pitäisi, kyllä ne tuosta löytyy. Mä voin sieltä valmiiksi näyttää, että mistä sieltä referenssistä löytyy muutama perusasia. Elikkä, täällä on palautus, ei kun avautumis palautettavissa alkaen. Me ollaan vähän aikataulusta jopa edellä, tai menty eri järjestyksessä, kun mä alun perin ajattelin. Eli 19. maaliskuuta aukeaa ja päättyy palautettavissa viimeistään. No ei se haittaa, että se on näin pitkällä kuukausia. Jaa, otetaan tuosta pikkasen pois. No mä todennäköisesti niin, että pitää palauttaa viimeistään 2 viikon päästä. Mä muutan sen sitten hetken päästä. Jos ei kummempia, niin täällä on siis palautuskansio. Ja ei saa palauttaa sinne siis mitään tiedostoja, vaan ohjelmakoodia. Vaikka tuosta saa niin kuin exportattua täältä Tinkercad-ympäristöstä sen koodin ladattua tiedostoksi, niin ei sitä. Vaan käytännössä niin, että sitten kun te saatte sitä toimimaan, niin palautatte tästä näkymästä ruutukaappauksen, että missä näkyy tämä teidän koodin pätkää just siitä oleelliselta kohdalta ja sitten näkyy tuota alustaa, missä sitä on kokeiltu. Jos ei kysyttävää, niin siitä töihin. Ja mä jään oikeastaan, te teette sitä itsenäisesti ja mä olen tässä vaan valmiina vastaamaan kysymyksiin. On tässä jonkun verran miettimistä, että jos te haluatte, teidän siis pitäisi tehdä semmoinen, että te lisäätte tänne toisen kytkimen ja kytkimestä ajaa sitä silmukkana niin kuin numeroita 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ei kun siis aloittaa uudestaan 0, 1, 2, 3. Ja kun te panette tämän kytkimen epätodeksi, sen pitäisi pysähtyä siinä saman tien, panette sen toisen kytkimen todeksi, niin sen pitäisi lähteä laskemaan alaspäin. Ja siinä on sitten hieno sääntö, että lähteekö se siitä samasta numerosta laskemaan alaspäin. Ja ylipäätäänkin, onko se ylöspäin laskeminenkin semmoinen, että se joka kerta laskee 0-9. Jos se on sen jälkeen vielä tuo kytkin tosi, niin se laskee uudestaan 0-9. Vai onko se semmoinen, että se voi keskeyttää missä kohtaa hyvänsä? Te voitte tehdä erilaisia ratkaisuja, me voidaan keskustella siitä, että miten ne, ja te voitte kokeilla, että miten ne eri ratkaisut siinä toimii. Ei määritellä sen tarkemmin, että pitääkö sen pystyä pysäyttämään sen laskenta. Kun te paatte kytkimen tilaan 1, niin se laskee ylöspäin. Te paatte kytkimen tilaan 0,
niin se pysäyttää sen laskemisen siihen. Vai saako se laskea sinne 0-9 loppuun saakka? Ja samoin kun te sit laitatte, jos se vaikka pysähtyi siihen vaikka vitosen kohdalle ja toiselta kytkimestä käännätte toisen kytkimen todeksi, niin sen pitäisi lähteä laskemaan alaspäin. Niin aloittaako se siitä vitosesta vai aloittaako se jostain muualta? Niin näille, jotka on tehnyt ohjelmointia enemmän, niin ilman muuta sellainen vaihtoehto, että se on keskeytettävissä se ylöspäin lasku kesken kaiken. Ja sitten se lähtee nimenomaan siitä samasta lukemasta laskemaan alaspäin. Saako heti kysyä? Saa kysyä, joo. Kun mä en ole niin paljon tuota koodia tehnyt, niin nyt kun siellä on se toinen kytkin, joka menee nyt, jos mä laitoin, kun edellinen meni kolmoseen ja nyt tämä menisi vitoseen, niin pitääkö se niinku nimetä sitten tuolla, tuoda niinku tuolla intillä niinku jollain toisella nimellä tonne, että sitä voi ruveta koodaa tuolla? Joo, joo. Siis niinhän tämä menee, että meillä tässä, mikä mulla on tämä Integeri Switch Pin, niin tämähän on muuttuja. Siis tämä, että se on integeri, se tekee siitä 16-bittisen muuttujan, ja switch-pinnihän on vain nimi. Sillä voisi olla liitin yhtä hyvin nimenä. Ja tuossa se switch-pinni on kolmonen, niin tästä voi tehdä, että tämä on mun switch A-pinni, ja sitten seuraava on mun switch B-pinni. Ja B-pinniksi sitten määrittää, jos haluat vitosen, niin sitten vitosen. Joo. Ja sitten tietysti pitää muistaa niin kun tehdä siitäkin, ei kun sori, se on oletusarvona inputti, niin ei sitä tarvitse erikseen tehdä mitään pin-moodia sille. Ja tässä kun mä rupesin pohtimaan sitä, että pitääkö se keskeyttää, tavallaan pystyy keskeyttämään kesken se, että se on menossa niin kuin laskentaa ylöspäin, niin siellähän on just näitä, että jos on käyttänyt for-käskyä, että se, tänne olisi helppo tehdä semmoinen, että for integeri i menee 0-9, ja sitten se määräisi, että se integeri i siellä, että mikä meidän taulukon alkioista ollaan kirjoittamassa sinne. Mutta jos sen tekee tämmöiseksi for-silmukaksi, niin tätä ei voi keskeyttää kesken. Se tekee sen aina, kun tämän for-silmukkaan pääsee, niin se tekee sen loppuun saakka. Eli jotain muutakin voi keksiä, mutta sen voi kokeilla ensin tällä for-rakenteella, että jos ei muuta keksi. Melkein opettavaisinta on kokeilla eri juttuja sinne ja katsoa vähän, että miten ne toimii. Ja kullekin erilaiselle normaali ohjelmarakenteelle täältä löytyy aina esimerkki. Eli nämä löytyy täältä resources, reference, ja täällä on language reference, niin täällä on funktioita, muuttuja tyyppejä, ja sitten on structure, on se normaalit ohjelmarakenteet, eli täällä on näitä do, while, silmukkaa tai sellaista, mitä se tekee jatkuvasti siinä. Toi for loop, että tehdään joku asia, tietty määrä, kertoja ja niin edelleen. Mutta semmoinenhän teidän täytyy tehdä, että teillä tavallaan, kun mulla on taulukkomuuttuja, jossa on taulukon alkiot, niitä on jäseniä 10, niin ne alkiot on 0-9. Ja se nollas on tämä. Ensimmäinen on toi. Toinen on toi.
jos mä nyt tuossa kynäilin oikein, niin nämä menisi järjestyksessä kauniisti 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Semmoinen. Mutta siitä vaan tehkää kaikessa rauhassa ja kysykää, jos on kysyttävää. Sen verran hirjasta, että mä laitan tämän nauhoituksen pois päältä ja katsotaan, voidaan jotain, jos tulee pidempiä selitettäviä, niin mä voin sitten nauhoittaa niitä erikseen sieltä.